Kiitos. Nyt täytyy heti ensimmäiseksi pyytää anteeksi, jos ääni pettää, että heinänuha, joka mulla jatkuu läpi vuoden, niin voi olla, että se vie äänen. Ja täytyy vielä sanoa semmoinenkin asia, että mä oon 15 vuotta toiminut opettajan kouluttajana. Ei kyllä ole ikinä jännittänyt niin paljon kuin nyt jännittää. Mutta onneksi tämä on tosi hyvä asia ja aloittaa voi tietenkin sillä, että täytyy kiittää kaikkia niitä ensinnäkin Verken henkilökuntaa, joka on ollut mukana järjestämässä tätä tilaisuutta ja nyt tätä runsaslukuista meidän yhteistoimintakentässä olevien kumppaneiden joukkoa, jotka olette saapunut paikalle. Eli kiitos teille kaikille. Tässä ikään kuin näkyy se näkymätön työ, mikä yleensä kaiken työn ympärillä on. Nämä rakenteet ei näy siellä, ei näy ne ihmisten taustalla olevat organisaatiot ja sitä kautta tuleva tämmöinen organisaatioiden välinen yhteistyö ja yhteinen työ. Ja se on yksi semmoinen tärkeä asia, mikä myöskin tässä verkkonuorisotyössä täytyy kaivaa enemmän tai myöhemmin esille. Eli mun nimi on siis Orava Jukka ja toimin tällä hetkellä Verken projektijohtajana. Ja tosiaankin kaikkia henkilökuntaa täytyy kiittää tästä tilaisuudesta ja Lasse Siuralaa eritoten rohkeasta luotsauksesta tässä verkkonuorisotyön kehittämisen saralla ja kaikkia niitä ihmisiä, jotka on ollut mukana tässä pitkässä polussa, mikä on edeltänyt Verkeä. Et Verke ei todellakaan ole ilman historiallista taustaa, vaan tässä taustalla on pitkä kehityskulku ja erilaisia toimintoja. Ja täytyy myös sanoa, että tämä nuorisotyön polku, niin siinä on myöskin yhteistoimintaa ollut monien muiden kuntatoimijoiden kanssa, on ollut sieltä opetussektorista ja sosiaalityön, terveystyön puolelta ja sitten poliisia ja myöskin järjestötoimijoita ja paljon vapaaehtoistyötä. Ja varsinkin nuoret on ollut tässä vapaaehtoistyön sektorissa tosi aktiivisia ja se mun mielestäni olisi yksi keskeinen toimija kyllä tässä jatkossakin. Miksi, mitä, missä, miten? Verkkonuorisotyön valtakunnallinen kehittämiskeskus on siis yksi näistä opetus- ja kulttuuriministeriön valtakunnallisista kehittämiskeskuksista. Ja siinä me toteutetaan valtioneuvoston lapsi- ja nuorisopolitiikan kehittämisohjelman kohtaa 7, laaja osallistuminen ja yhteisöllisyys. Mikä ja miksi Verke on, mitä Verke tekee, missä Verke toimii, miten Verke kehittää? Näihin kysymyksiin me ollaan täällä tänään hakemassa vastausta. Verke on niin kuin pitkällä tähtäimellä lähdössä rakentamaan ja tietyssä mielessä niin kuin keksimään myöskin pyörää uudestaan. Että näitä asioita, kokemuksia, sitä pitkää polkua täytyy pystyä koota yhteen. Eli se on ehkä semmoinen tunnusomaisin piirre nykyaikaisessa kehityskuluissa, että monesti hyvä työ jää sinne hankkeisiin, hautautuu, sitoutuu niihin ihmisiin. Ja sitten kun ihmiset poistuu näistä kehityskuvioista, niin ne jää unholaan. Ja nyt tärkeää olisi, että jatketaan sitä jo pitkän käynnissä ollutta verkkonuorison työn kehittämissä. Ollaan uuden äärellä, ei toki perinteitä vailla olevan uuden, mutta uuden ja nopeasti uudistuvan verkon ja sitä kautta uudistuvan myöskin verkkonuorisotyön äärellä. Nuorisotyön kenttä muuttuu, mutta asian voi niin kuin tämän tilanteen näkee hyvin esimerkiksi täällä HAPessa. Perinteiset nuorisotalot on muuttunut toimintakeskuksiksi, täynnä teknologiaa. On aivan uskomatonta nähdä tämmöisessä paikassa näin paljon teknologiaa ja miten nykyaikaista tämä kaikki tämä toiminta on. Internet, verkko, mobiililaitteet, kaikki tämä kehittyy valtavan nopeasti. Ja siinä on
kyllä niin kuin kaikilla kiinni pysymistä, että miten tämä kehitys menee eteenpäin. Mutta tärkeää tässä on se, että se muokkaa kulttuuria. Kulttuuri on digitalisoitumassa, mutta myös siellä internetissä syntyy täysin uudenlaista kulttuuria. Ja tämä uudenlainen kulttuuri myös muovaa tätä meidän fyysistä maailmaa ja yhteiskuntaa. Eli nämä kaikki kolme tekijää on yhdessä. Se on ikään kuin toi pallo, jonka päällä tämä epätoivoinen henkilö istuu ja koittaa miettiä, että mitä verkkonuorisotyö on, tai mitä internet on, tai mitä on internetin kulttuuri, tai mikä tämä yhteiskunta kokonaisuus voisi olla. Mutta sähköisessä kulttuurissa on yksi merkittävä tekijä, ja se on se, että kaikki nämä kysymykset on jatkuvasti läsnä. Eli tämä tilanne elää ja muuttuu niiden kontekstien, teknologioiden ja sosiaalisten yhteisöjen mukana. Eli sen ei tarvitsekaan olla mikään jämähtänyt kokonaisuus, vaan se on muutoksen mahdollisuus. Just sillä tavalla, kun Leena toi tuossa esille, että meillä on nämä haasteet ja yhteistyön mahdollisuudet. Eli täytyy nähdä tämä muutos nimenomaan mahdollisena niin kuin tehdä asioita eri tavalla, uudella tavalla. Nyt tässä tanssipeliesityksessä, mikä nähtiin tässä aluksi, niin se on tosi hyvä esimerkki siitä, millä tavalla tämä digitaalinen kulttuuri muokkaa myöskin meidän fyysistä maailmaa. Kaikki se, mitä tuossa tuli siihen pelaamisen fyysisyyteen ja pelin ominaisuuksiin ja siihen, että miten immersiivinen ja miten koukuttavaa toimintaa se pelaaminen on, niin on tietenkin aika lailla päivänselvää ihmisille, vaikka se meille vanhemmille ihmisille voikin olla aikamoinen uusi kokemus nähdä, että miten hienolta se näyttää, miten hienolta se voi tuntua. Mutta sitten tämän toiminnan ympärillä, kun on tätä teknologiaa ja sen ympärillä olevaa harrastustoimintaa, niin siihen liittyy sitten järjestäytymistä, kilpailutoimintaa, harrastuspaikkoja, teknologian kehittämistä. Eli se koko monikerroksellinen, kompleksinen kulttuuri näkyy siinä ympärillä, jos me näin halutaan. Liian usein me nähdään teknologia hyvin yksioikoisena, että peli on vain kaupan hyllyltä ostettava tuote. Ei nähdä sitä valtavaa suunnittelutyötä, kehitystyötä, verkostoa, markkinointia, jakelukanavia, mitkä tämän tuotteen ympärillä on. Ja vielä harvemmin nähdään sitten se, että miten sen toiminnan ympärille voi ihan yhtä lailla ja vielä monipuolisemmin rakentua koko kulttuuri tai tämmöinen iso osa yhteiskuntaa. Jalkapallo on hyvä esimerkki siitä, että minkälainen vaikutus sillä on yhteiskunnassa. Että siinä on koko yhteiskunta pienoiskoossa. Samalla tavalla myöskin pelikulttuurissa eri osa-alueilla ja laajemmin internetkulttuurissa niin on tämmöisiä pieniä makrokosmoksia, jotka sisältää lähestulkoon kaiken. Siellä on harrastustoimintaa, jossa on vanhemmat mukana, siellä on järjestäytynyttä toimintaa, siellä on kaupallista toimintaa ja näin edespäin. Eli todellakin on monenlaisia erilaisia paralleeleja universumeita tämä internet täynnä. No miten me päästäisiin siihen kiinni ja mikä se verken varsinainen tehtävä sitten voisi olla? Meillä on ollut pitkä tie tässä. Mä oon itse aloittanut maaliskuussa verken projektijohtajana ja meillä on 8 hankkeen kokonaisuus lähtökohtana, joista on pitänyt muodostaa tämmöinen yhtenäinen yksi verke. Ja siinä on tietenkin ollut iso työ keksiä se, että mikä näille kaikille osahankkeille ja niiden erityisille ja erilaisille tavoitteille on yhteistä. Eli löytää tavallaan semmoinen ylätaso, missä tätä kehittämistoimintaa voisi olla. Ja nyt tässä kovassa pohdinnassa, mitä ollaan tehty verken sisällä ja verken toimijoiden ja kumppaneiden kanssa, niin ollaan tultu semmoiseen tilanteeseen, että meillä ei ole yhtä vastausta, varsinkaan yhtä ainoa vastausta. Me kaikki nojataan siihen suureen kysymysmerkkiin niin nuorisotyön kentällä kuin verkkonuorisotyön kentällä, että mitä se on. Ja kenties meidän ei tarvitsekaan tietää, mitä se on. Ainakaan semmoista kiinteää pysyvää määritelmää, vaan ehkä tärkeämpää onkin, että me osataan kysyä se ja osataan etsiä siihen vastausta. Ja tästä ajatuksesta niin
päästään siihen, että silloin meidän ei myöskään tarvitsisi niin kuin kannatella sitä, että mitä verkkonuorisotyö tarkoittaa ja se koko verkkonuorisotyön maailma. Meidän ei tarvitse ottaa sitä lastia niin kuin yksin kannettavaksi, vaan meidän täytyy toimia yhdessä, eli olla yksi näistä toimijoista. Semmoinen toimija, joka kenties sitten keskittyy enemmänkin siihen muiden toimijoiden kehittämismahdollisuuksien parantamiseen ja tavallaan tähän organisointiin ja yhteisöllisyyteen, tiedon rakentelukulttuurin ja vuorovaikutuskulttuurin kehittämiseen. Silloin näille toimijoille jää aikaa keskittyä paremmin siihen omaan tehtävänsä ja kaikilla on oma selkeä rooli tässä kokonaisuudessa. Nyt jos me tarkastellaan vielä sitä, että nuorisotyön kenttää, että mitä siellä on. Jos me ajatellaan, että ne nuoret on siellä verkossa, niin siellä on tosi monenlaisia toimijoita. Ne verkot ei itsestään kasva puihin, koneet ei juokse kotiin pöydälle, verkot ei toimi ilmaiseksi. Eli joku ne ostaa, joku ne rakentaa, joku niitä ylläpitää, joku niitä kehittää. Ja nyt jos ajatellaan sitten sitä toimintaa siellä kuntasektorissa, niin tästä kuvasta, niin siinähän on mukana jo välttämättä kunta. Kunnat yleensä rakentaa ne perusinfrastruktuurit sille verkkopalveluiden toimimiselle. Ja sitten perheet ja yhteisöt rakentaa näitä verkkoja, kunnan toimintoja rakennetaan näiden verkkojen päälle. Ja sitten siellä myöskin tämä yksityinen käyttö koulupuolen käyttö sitten opetuskonteksteissa ja muissa näissä kunnan toiminnoissa. Ja sitten myöskin valtionhallinnon toimintoja, siellä on palveluita, maksetaan veroja, ostetaan tuotteita. Eli käytännössä me ollaan jo tässä nuorisotyön ja verkkonuorisotyön tai nuoret verkossa kontekstissa, niin me ollaan siellä yhdessä. Ja nyt onkin kysymys vaan siitä, että mitä me tehtäisiin todellakin yhdessä. Sitä yhteistyötä kuitenkin jonkun verran on, mutta aika vähän. Eli nyt jos me keskitytään siihen toiminnan kehittämiseen ja edellytysten parantamiseen, niin silloin tämä toiminnan kehittämiseen keskittyminen tietenkin edellyttää sitä, että meillä on joku, jonka toimintaa me kehitetään. Ja tämähän on, nyt on kaikkien tämmöisten keskusten ja kehittämisorganisaatioiden ongelma, että kenen työtä siellä oikeasti viime kädessä kehitetään. Ja nyt on tosi tärkeää se, että me tehdään, niin kuin Leena tuossa omassa puheessaan viittasi, että me tehdään tämä yhdessä. Verke tarvii nimenomaan niitä toimijoita sieltä kentältä, joiden työtä lähdetään kehittämään ja nimenomaan sillä tavalla, että siihen myöskin ollaan halukkaita tulemaan mukaan. Me ei voida kehittää verkkonuorisotyötä ilman sitä nuorisotyötä eikä ilman niitä nuoria. Ja tästä päästäänkin sitten verken toiminta-ajatukseen ja kohderyhmään. Eli me ollaan ajateltu, että verke luo, tuottaa ja kehittää verkon avulla tehtävää nuorille suunnattua työtä ja toimintaa, jakaa asiantuntija- ja tukipalveluja ja toimialaansa liittyvää tietoa ja osaamista, kehittää toimintaa yhdessä julkisen, yksityisen ja kolmannen sektorin kanssa moniammatillisesti ja valtakunnallisesti, ja että kohderyhmänä on sekä nuoret että nuorille suunnatun työn toimijat, ei pelkästään ammattilaiset. Ydintehtävän toteutustavassa niin on kaikista tärkeintä avoimuus, osallisuus, yhteistyö ja yhteisöllisyys. Eli nyt me ollaan tässä tämmöisessä uudessa vaiheessa, puhutaan yhteisöllisen osaamisen kehittämisestä ja yhteistyöstä aivan uudella tavalla. Verkosta, jos haetaan esimerkkiä, että millä tavalla tämä toimii, niin avoimen lähdekoodin kehitysympäristö ja tietynlainen hakkerietiikka ja hakkerikulttuuri on hyviä esimerkkejä siitä, että miten tämmöinen yhteisöllinen tiedon rakentaminen hyvin laajassakin mittakaavassa pystyy onnistumaan ja tuottamaan hyviä tuloksia. Mutta tässä nuorisotyön kontekstissa ja verkkonuorisotyön kontekstissa, niin me ollaan suhteellisen pieni toimiala, jolloin se yhteistyö pitäisi olla suhteellisen paljon helpompaa kuin esimerkiksi opetustoimen sisällä tapahtuva yhteistyö. Meitä on aika vähän
valtakunnallisesti toimijoita, mutta jos otetaan mukaan kaikki nämä myöskin yrityspuolen ja järjestöpuolen toimijat, niin siinä kyllä rupeaa olemaan sitä porukkaa aika paljon jo enemmän. Mutta silti puhutaan kuitenkin aika pienestä kokonaisuudesta. Tällä hetkellä Verkessä toimii ja toimintaansa kehittää joukkohankkeita ja kehitysprojekteja, ja justiin näihin hankkeisiin ja ihmisiin niin pääsette tutustumaan tämän kahvitauon aikana. Eli voitte haastatella ihmisiä ja kysyä, että mistä näissä hankkeissa ja kehittämisprojekteissa on kysymys. Ja meillä on siis etsivän nuorisotyön verkossa-hanke, lasten, nuorten ja verkkososiaalipalvelut VESPA-hanke, moniammatillisen verkkonuorisotyön MOAM-hanke, sitten Netari, jonka toimintaa nyt kaikista suorempaa tämä Verke jatkaa, rasismin vastainen NORA-hanke, nuorisotiedotuskompassi, joka on Helsingin kaupungin nuorisotoimen nuorisotiedotusyksikkö ja toimii nyt meidän yhteydessä tässä Verkessä, ja siellä mietitään sitten nimenomaan tätä nuorten tiedon tuottamisen funktioita ja miten nuorisotiedotusta voidaan tämmöisessä Verken tapaisessa kehittämisorganisaatiossa kehittää. Sitten pelitalotoiminta, johon voitte tutustua täällä tuolla toisessa kerroksessa, toisen asteen yhteys ja sitten verkkoterkkarihanke. Ja näistä hankkeista nousee sitten nämä meidän toiminnan ja kehittämisen toiminta- ja kehittämisalueet, eli kehitetään verkkonuorisotyötä, pelitoimintaa, moniammatillista nuorille suunnattua työtä, nuorten osallisuus- ja vaikuttamistoimintaa ja sitten tätä osaamisen kehittämistoimintaa, joka on ehkä kaikille yhteinen teema. Ja tärkeintä tässä on se verkostot, osaamisen jakaminen ja osaamisen kehittäminen. Eli jos ajatellaan visiota, mä en ole kirjoittanut tuohon, että meidän visio olisi yhteistyöstä yhteiseen työhön, mutta jos ajatellaan isommassa kontekstissa sitä nuorelle suunnattua työtä, niin sen kokonaisvaltaisen ajattelun näkökulmasta niin meidän kannattaisi pyrkiä tämmöiseen yhteistyöstä yhteiseen työhön niiden nuorten palveluiden ja nuorten mahdollisuuksien laadullisesti parantamiseksi, jotta tämä kokonaisuus myöskin nuorelle näyttäytyisi kokonaisuutena ja suunnitelmallisena, niin se vaatii tämmöistä laajapohjaista yhteistyötä. Ja valtakunnallisuudesta ja monialaisuudesta, siinä on tosi tärkeää tämä lasten ja nuorten oikeudet ja mahdollisuudet. Ne täytyy olla niin kuin keskiössä. Ne on meille kaikille toimijoille, jotka täällä tänäänkin on paikalla, niin nämä tavoitteet on enemmän tai vähemmän yhteisiä. Lisäksi verkko ei tunne kunta- tai hallintarajoja. Eli siellä kun toimitaan, niin ei ne nuoret näe sitä, että mistä tämä palvelu välttämättä tulee. Toki alueellisten palvelujen toteuttaminen on myöskin mahdollista, ja uusi teknologia on siihenkin tuomassa uusia työkaluja GPRS-paikannuksen ja tämmöisten toimintojen avulla, mikä on tosi hyvä. Silloin myöskin tämmöistä valtakunnallista toimintaa yhteisenä työnä, niin voidaan ajatella niin, että sitä pystytään lokalisoimaan myöskin paikallisella tasolla alueellisesti, jos niin halutaan. Palvelujen laatu ja tehokkuus on paljon tärkeämpää kuin se, että kuka se palvelun tarjoaja on. Eli tässä tullaan siihen, että kun tehdään yhteistyötä ja yhteistä työtä, niin katsottaisiin kriittisesti myöskin sitä, että ketkä niitä palveluita tuottaa, ja oltaisiin avoimia sille, että ne, jotka osaa niitä palveluja tuottaa tehokkaammin ja laadukkaammin, niin annettaisiin heille sitten vastuuta myöskin siinä. Ja yhteistyöhän nimenomaan mahdollistaa tämmöisen roolien kehittymisen ja sitä kautta erityisosaamisen rakentumisen. Ja myöskin sitten valtakunnallisella tasolla niin nimenomaan tämmöisen alueellisen, paikallisen palvelun kehittymisen. Verkkomaailma muuttuu tosi nopeasti.
perässä juokseminen on turhaa. Se me ollaan nähty kaikki siinä, kun ollaan yritetty opetella näitä järjestelmiä. Aina kun me opetellaan järjestelmää, niin siellä on jo ATK-yksikkö on nostanut seuraavan version ja meidän osaaminen on vanhanaikaista. Eli jollakin tavalla meidän täytyy päästä semmoiseen proaktiiviseen vaiheeseen ja lopettaa tavallaan se hötkyileminen. Ja tässä yksi merkittävä tekijä on tietenkin se, että meillä täytyy olla näitä yrityskumppanuuksia ja tavallaan teknologiayhteistyötä niiden tahojen ja tekijöiden kanssa, jotka tätä verkkoympäristöä kehittää. Ja nyt nuorisotyössä, mikä on ehkä kaikista tärkein ominaisuus ja miksi mua itse on kiinnostanut tosi paljon nuorisotyön puoli, niin on se, että se ei ole samalla tavalla jämähtänyt kuin esimerkiksi koulupuolella opetussuunnitelman toteuttamiseen, vaan nuorisotyön puolella voidaan antaa nuorille mahdollisuuksia rakentaa sitä todellisuutta ja omia valmiuksia haluamallaan tavalla eteenpäin. Nuorten osaaminen verkkomaailmassa on hurjaa ja se täytyisi jotenkin myös saada mukaan tähän kehitystyöhön. Nuoria pitäisi saada toimimaan näissä meidän palveluissa, apuohjaaja, roolit, matalan kynnyksen palveluihin osallistuminen, vertaistoiminta, vertaistuki, vertaiskoulutus ja tätä kautta nuorten roolien tukeminen ja kehittäminen, niin se myöskin parantaa tätä meidän kokonaisuutta verkkonuorisotyön palvelujen kehittämisessä. Miten verken toimintaan sitten voi osallistua? Eli nyt me ollaan aika semmoisessa, miten mä sanoisin, kauniisti sekavassa vaiheessa. Me ollaan 4 kuukautta laitettu näitä 8 hanketta yhteen ja päästy semmoiseen yhteisymmärrykseen, että mitkä on ne kaikille yhteiset tekijät ja tämmöinen kehittämisstrategia on luotu ja on myöskin tutkittu se kenttä, että millä tavalla sitä yhteistyötä ruvetaan rakentamaan ja kenen kanssa se tapahtuu. Ja tähän osallisuuteen me haluttaisiin, että meidän toimintaan pystyy osallistumaan kaikki ne toimijat, jotka kentällä toimii, että me voitaisiin rakentaa semmoista läpinäkyvää toimintaa ja myöskin monimuotoista ja monella tavalla osallistumisen mahdollistavaa toimintaa. Ja nyt tässä alussa, ennen kuin meillä on kaikilla näillä hankkeilla yhteiset verkkosivustot ja työskentelyympäristöt ja meidän viestintä ja tiedotusmateriaalit ja kaikki on kunnossa, niin lähdetään kuitenkin tämmöisistä asioista liikkeelle, että kaikki voivat osallistua verkkonuorisotyötä koskevaan keskusteluun, jota verke pyrkii rakentamaan ja johon se pyrkii myöskin osallistumaan. Me ollaan aloitettu blogikirjoittaminen, missä pyritään avaamaan sitä, että mitä verkessä tapahtuu ja mitä verkkonuorisotyön kehittämisen piirissä tapahtuu ja minkälaisia asioita meidän osahankkeessa ja osatoiminnassa on kehitteillä ja kumppaneiden kanssa ollaan viemässä eteenpäin. Koulutuksiin osallistumista ollaan avaamassa. Me ollaan muun muassa niin kuin tähän tapahtumaan niin tämä striimauspalvelu ja kehitetty, eli me tallennetaan kaikki meidän toiminta, lähetetään ne julkisessa verkossa ja sitten myöskin taltioidaan koulutukset mahdollisuuksien mukaan, ja jotta kaikki pääsee koko valtakunnassa niihin osallisiksi. Koulutusten järjestämisessä tehdään yhteistyötä. Siihen liittyy tietenkin se, että meidän kumppaneiden asiantuntijuutta olisi mahtavaa saada mukaan siihen verkostoituvaan ammatilliseen yhteistyöhön. Eli ettei ei tehtäisi asioita moneen kertaan monessa eri paikassa kenties samanaikaisesti, vaan että pyrittäisiin järjestämään ja suunnittelemaan yhdessä ja sitä kautta myöskin tukemaan esimerkiksi tätä kouluttajaosaamisen kehittymistä niin erilaisilla ammattilaisuusalueilla. Sitten osallistuminen ryhmätyöskentelyyn erilaisilla rooleilla. Verken toiminnassa meillä on monta eri ulottuvuutta, on nämä organisaatiotasot ja sitten vaikka nuorisotyöllinen taso, nuorten osallistuminen, apuohjaajatoiminta ja näin edespäin. Näille kaikille on olemassa erilaisia koulutuksia ja niitä koulutuksia voidaan myöskin hyödyntää monella eri tavalla. Mutta
päätavoite näissäkin toiminnoissa on se, että lähdetään rakentamaan sitä verkostoa ja sitä kautta osaamisen kehittämistä, osaamisen yhteisöllistä kehittämistä ja sitten osaamisen jakamista. No, syksyn aikana on paljon siis tapahtunut, mutta strategia on saatu rakennettua, on aloitettu erilaisia selvitystöitä, yhteistyökumppanuuksia ollaan kehitetty, ollaan rakennettu uudenlaisia tapoja, miten näitä kumppanuuksia voitaisiin viedä eteenpäin. Ja sitten verkostojen työskentelyympäristöt, eli nämä meidän varsinaiset verkkosivut, niin avautuu tässä muutaman viikon sisällä. Ja siellä me pystytään tarjoamaan tämän Google Enterprise-alustan kautta niin myöskin mahdollisuuksia meidän kumppaneille niin rakentaa erilaisia työskentelytiloja ja pienryhmätoimintaa ja kehittämisryhmiä. Ja sitten tietenkin syksyn aikana niin varmaan nämä meidän jatkoneuvottelut OKM:n kanssa niin on erittäin keskeinen osa sitten meidän toimintaa ja niihin valmistautuminen. Ja tässä vielä lopuksi sitten meidän yhteistietoja, eli jos ja kun tämmöistä yhteisellistä toimintaa rakennetaan, niin kun ollaan siellä verkossa ja sosiaalisessa mediassa, niin meidän täytyy ihan ensimmäiseksi oppia käyttämään niitä työkaluja, jotka siellä sitä kautta meille tarjoutuvat. Eli ottakaa nämä osoitteet ylös, twiitatkaa meitä, fanittakaa Facebookissa ja osallistukaa blogikeskusteluihin. Sillä tavalla se tieto leviää internetin kautta ja myöskin meidän vertaisverkostoihin ja rupeaa rakentamaan tätä meidän yhteistä verkekulttuuria. Mutta nyt mä oon höpissyt jo yliaikaa, eli seuraavassa vaiheessa niin meillä on kahvitauko ja sitten pääsette tutustumaan paljon selkeämmin näihin meidän toimintoihin kuin tässä mun esityksessä.